Tänään on tulossa pitkä yö. Tänään ollaan testailemassa vähän yötaivan kuvailua. Yötaivan kuvailemiseen ei tarvitse oikeastaan mitään erikoista. Tarvitsee vain jalustan ja kameran. Ja sitten pimeän ja pilvettävän taivaan. Me kysyttiin tänään meidän kaveri vähän auttamaan tässä kuvailussa, kun se on vähän enemmän perehtynyt tähän tähtitaivaan kuvailuun kuin me. Olis kiva, jos olisi joku, se ottaa vaan kuin enemmän. Ai moi Samuli! Moro, moro. Moikka! Niin olisiko sulle jotenkin pari vinkkiä, mitä niin kuin voisi antaa? Me tietää nämä perusjutut, eli kameran pitää olla manuaalilla, se sulin aika pitää olla about 20 sekkaa. Ja iso arvon pitää olla vähintään 800. Ja aukkon pitää olla mahdollisimman suuri. Teillä on hyvin perusteet hallussa, mutta ruvetaan soveltamaan näitä käytännössä. Okay. Joo. Kuulostaa hyvältä. Kyllä. Mennään. Nyt kun meillä on tarkoituksena ottaa maisemakuva, niin mikä tästä tekee sun mielestä vähän erikoisemman? Tuolla näkyy nuo tehtaan valot, niin voisi näyttää hauskalta tässä järvimaisemassa. No meillä on kuitenkin tämä oma jalusta tässä mukana, että meidänkään kuvat ei tärähtele sitten mitenkään hirveästi. Kannattaa aina muistaa ottaa linssisuojus pois. Helpottaa kuvia ottoa huomattavasti. Elikkä tuosta ja tuosta. Mitä sä sitten suosittelisit niin suliajaksi? Tähän maiseman kuvaamiseen voisi olla aika hyvä vaikka 10 sekuntia. Yötaivasta kuvatessa on tosi tärkeää, että tarkennus on manuaalilla, että se ei rupee, se ei automaattisesti osaa tarkentaa sitä pimeässä. Ai niin, eli se säädetään tuosta. Joo, siitä laitetaan MF:lle. Nyt. Sitten kuvan vakaankin voi ottaa pois siitä. Elikkä stabilitser. Tuolla näkyy noita tehtaan valoja, niin niihin on hyvä tarkentaa. Oh, voi se tulla se kuva. Yes. Oi! Vähänkö hieno? Niinpä. Siellä näkyy noita tähtiäkin. On kyllä hieno. Se viehää tätä. Haittaako se, kun tuo vähän vinossa tuo kuva? Ei se haittaa. Se saadaan suoristettua jälkikäteenkin. Ah, sitten. Jee! Yeah. Niin nyt siirrytään tuon kuvaukseen, eli tähtitaivan kuvaukseen. Daniel, se on puu. No sen ohi. Millaisessa paikassa olisi hyvä ottaa tämmöisiä tähtikuvia? Oikeastaan missä vaan, missä ei olisi hirveästi valosaastetta, eli ei olisi vaikka kaupungin valoja tai muuta. Otettaisiko timelapse myös kanssa? Joo. Niin mikä oli? Timelapse on kuvaustapa, eli laitetaan kamerahankin tiettyyn paikkaan, ja sitten se ottaa tietyn ajan välein kuvia, ja sitten niiden kuvien avulla saa tehtyä video. Läkkiykö siinä sitten niinku tähtien liike siinä kuvassa? Joo, siinä maapallo kun pyörii, niin sitten se näyttää siltä, kun tähdet liikkuu siinä, mutta oikeastihan se on vaan maapallon liike. Aivan. Okay. Elikkä siis tähdet ei liiku, vaan maapallo liikkuu. Juuri näin, juuri näin. Aivan. No, aina oppii uutta. Damn. Miten se sitten saat sen tuonne tähtiin tarkentamaan? Se on aika hankala tähtiin tarkentaa, kun sillä ei hirveästi näy. Mutta kun se laittaa tänne ihan maksimiin tämän tarkennuksen, eli mahdollisimman kauston äärettömän, ja sitten ottaa ihan pikkusen takaisin, jonkun millin siellä. Ja sittenkö vaan? Sitten vaan räpsäs tämän kuva. Saat painaa nappia. Ja nyt odotellaan 25 sekkaa sitten, että se ottaa sitä kuvaa. Sinä kerkii vaikka jumpata. On säätä pidellä. Tulkaapas kahtomaan täällä. Täällä on linnunrata kuvassa. Siis, what? Mitä? Siis se on vähän kuin tuommoista tähtipölyä. Keijupölyä. Kuin siistiä oikeesti, että nykyään pystyy ottamaan tähdistä kuvia niinku järkkärillä. Hei, miten ois, jos sä ottaisit semmoista sen tosi eeppisen kuvan tuota tähtitävästä vasten, niin voisi laittaa se Instagramiin. Hei, aivan mahtava idea. Tässä tulee hyvä. Oi vitsi, hei tuuppas katto. Millainen sieltä tuli? Kato. Vitsi. Ei vitsi, tää on siisti. No niin, on ihan sikko hieno. Mikä tuo? Mikä? Joku se on joku UFO.